Terve! Oli kyse mistä vaan lajista, jääkiekosta, yksilöurheilua tai kaikkea siltä väliltä, niin ohjausharjoittelun tarkoituksenahan on lisätä fyysistä suorituskykyä. On se sitten voima, nopeus, liikkuvuus tai joku muu sellainen. Ideana sen jälkeen on jalostaa se saavutettu ominaisuus lajiomaiseen muotoon. Tänään katsotaan, miten mun lajissa kilpa-aerobikissa jalkojen voima jalostetaan sitten siihen lajisuoritukseen. Eli sama pyramidinomaisuus. Mennään voimaominaisuuksien kautta, kimmosuusominaisuuksiin ja sitten lajiominaisuuksiin. Voidaan soveltaa ihan mihin lajiin vaan. Homman ideana siis on ihan tavalliset. Syväkyykyt kannattaa olla aika raskaita ja toistot kannattaa pitää alle 15, jos haetaan semmoista maksimaalista voimaa ja hermotusta jalkoihin. Sitten ollaan saatu hienot tämmöiset kuminauhat viriteltyä, ei siihen mennytkään kuin semmonen 35 minuuttia. Näillä kuminauhoilla haetaan sitä, että saadaan vähän vähennettyä sitä painetta kyykyn alaosassa, mutta lisättyä siihen yläosaan. Mun lajissa ja useissa muissakin lajeissa, missä haetaan sitä maksimaalista ponnistusta, mutta polvikulma ei mene kauhean alas, kuten koripallossa ja lentopallossa ja muuta. Tämä on hyvin hyödyllinen harjoitus. Mutta ei kuitenkaan pitäisi unohtaa niitä syväkyykkyjäkään kokonaan, koska ne on kuitenkin tuo koko laajuudella sitä voimaa ja siinä käytetään koko lihaksen pituus hyväksi. Hieno häkästys rakennettu ja homma ideana on, koska useissa lajeissa ja munkin lajissa niin onnistus lähtee aika lailla tämmöisestä polvikulmasta. Me ollaan yritetty nyt sitten saada se polvikulma. Tässä se on vähän alempi, se on voimaharjoittelu oikein hyvä. Ja tehdään ihan maksimivoimaa tästä onnistuskulmasta, jotta me saadaan ne kaikki muut voimaharjoitteluhyödyt siirrettyä sitten siihen hyppäämiseen tai johonkin muuhun lajiomaiseen asiaan. Tosiaan, tämä on aika paljon helpompi tähän. Saa tai joutuu laittaa aika paljon rautaa. Normaalissa kyykyssä ne on kutakuinkin tämmöisessä asennossa. Hyppääminenhän ei tapahdu tästä asennosta. Ulkokierto otetaan pois. Jotakuinkin yritetään matkia sitä hyppäämisasentoa, eli jalat menee noin suoraan. Meidän lajissa ne on ihan yhdessä, mutta en mä näin rupea kyykkää, se on vähän hankalaa. Niin pikkasen leveällä, ja tämähän on se ponnistusasento useimpiin lajeihin myöskin. Montas kertaa Teemu sä kyykkäät tuolla 200 kilolla? Oon mä sillä joskus 10 kyykkäänyt, mutta ei noin sarjat oikein mun juttu, eikä tehty. Paljon sulla on maksimikyykky? 270 langetta. Sekin oli sellainen Suomen Cupin finaalin jälkeen kyykästä. No niin, nyt ollaan tehty jos jonkinnäköisiä kyykkyjä ja nyt sitten pitäisi se hermotus ja voima siirtää kimmosuuteen. Muutamia harjoituksia, miten sen voi esimerkiksi tehdä.
sä loikkaa? Toisen valtion. Mä yhden sanoin siellä Kuubassakin ja sillä hei kuvaa kun mä loikkaan. Sitten onkin tämä harjoituksen vaikein vaihe, kun ollaan vähän tintottu noita kyykkyjä ja loikittu. Ei ole kauhean semmonen elastinen enää toi jalka. Mutta onneksi meillä on Teemu täällä salilla, niin eiköhän se elastisuus sieltä löydy. No niin, eli nyt ollaan käyty läpi sitten vähän, miten hankitaan voimaa, miten sitä jalostetaan nopeudeksi ja kimmosuudeksi ja miten mä sitten jalostan sitä omaan lajiin, niihin lajiomaisiin hyppyihin. Ja tässähän tosiaan viimeisessä vaiheessa voidaan käyttää juoksuja, luistelua, oikeastaan ihan mitä vaan ponnistusta. Korispelaajat voi mennä tonne vaikka katukoreihin donkkailemaan, se toimii oikein hyvin. Ei muuta kuin näkemiin ja kuulemiin. Täältä tähän. Ole hyvä Teemu. Urheilu on ihan mukavaa.